No Mikko, mitäs sun isä sitten tekee työkseen? Isäni on supersankari. Isä pukee aamuisin supersankarivaatteet ylleen. Hän lähtee töihin ja käynnistää sosmobiilin. Hän ajaa ulos pelastamaan koko maailmaa. Eikä sun isä yksinään pelasta koko maailmaa? Ei, hänellä on apulainen, niin kuin Batmanilla on Robin. Hänen nimensä on Kaisa. Hän saa selville, että ihmiset ovat hädässä ja kirjoittavat isälleen, missä he ovat. Ja niin isäni tulee apuun salaman nopeasti. Isäni osaa avata auton pelkällä katseella. En kyllä usko. Kyllä! Olen nähnyt sen itse. Hän voi nostaa auton ihan vain käsillään. Hän osaa herättää autot kuolleista. Hän pelastaa ihmisiä koko päivän ajan. Ja se on kovaa työtä. No onko hän supersankari myös kotona? Kyllä. Hän on minun isäni. Isäni ja hänen kumppanit ovat maailman parhaimmat supersankarit. Haluatko, että isäni pelastaa sinutkin? SOS Hinaus. Valtakunnallinen hinaus- ja tiepalvelu. Erinomainen palvelumme on antanut meille kaikenikäisiä ihailijoita.